No niin, täällä ollaan nyt Ugandassa. Tapasin ihan sattumalta ukon, ketä on yrittäjä tämmöisessä Pieces of Uganda safarissa. Ja näemmä on niinku kulttuurihommistakin jotain niinku kokemusta. Ja oltiin kuuntelemassa Mr. Bangalin just suomalaisessa saunassa tälle jouluaattona. Mutta haluatko niinku vapaasti omin sanoin esitellä itsesi? No joo, siis eli mä oon Ukko, mä oon 47-vuotias Rovaniemelästä lähtöinen elämäntapa intiaani ja mä oon tehnyt kaikennäköistä sekaduunia Rovaniemellä, Lapissa, Helsingissä vuoteen 2015 asti, jolloin mä IT-insinöörinä tajusin, että mä en halua enää seuraavana maanantaina nähdä yhtään tietokonetta. Ja meillä kävi tällainen vähän niin kuin pieni mahdollisuus lähteä Ugandaan kokeilemaan, mihin meidän siivet kantaa. Ja me mentiin mukaan sellaisen suunnitelmaan, mikä ei todellakaan pitänyt paikkaansa. Meitä huijattiin, me hypättiin mafian syliin suoraan tänne Ugandaan ja tapeltiin itsemme 1,5–2 vuotta siitä irti ja perustettiin oikeastaan, niin kuin jatkettiin meidän safarifirmaa edelleen unelmana rakentaa meidän oma lodge tai resortti tai nykyään kun katsoo maailmaa, niin suoraan sanoen omavarainen kupla, missä me pystytään elämään villieläinten kanssa yhtenä ilman, että meidän tarvii niin kuin olla ulkomaailmasta millään tavalla riippuvaisia. Eli me ollaan nyt ostettu 27 hehtaaria maata Kenian rajalta ja me rakennetaan sinne ihan hyvällä rahoituksella luksusresortti, mikä toimii täysin omavaraisena sekä sähkön että ruoan suhteen. Ja Lapista lähtöisin, napapiiriltä lähtenyt ja nykyään päivän tasajalla, että joku poikittainen linja maapallon poikki, niin siinä on tuttu ja turvallinen olla. Tämmöinen tarina niin lyhyesti katsottuna. Vesa, oli mahtava törmätä suhun eilen. Islantilainen merikapteeni Hinriks, baarin pitäjä Hinriks sanoi, että tuolla on jotain helvetin suomalaisia, me puhun niille. Joo, siis tämäkin tapahtui niin sattumalta, että mä ylipäätään niin päädyin sinne, että me ehkä oltiin ajateltu menevämme siihen niinku reggae-mestaan niinku alun perin, mutta mulla oli niin helvetinmoinen niinku päänsärky koko päivän, että mä niinku myöhästyin siitä, että mä olin tämän niinku Solomonin paikallisen kitaristin kanssa niinku sopinut, että tavataan siellä beachillä jossain mestaa, mutta hän oli niinku niin paljon aikaisemmin kuin minä, niin hän menee tuohon Hinriksiin, että nähdään siellä, niin sitten siellä haasteltua niin niinku jonkun niinku satunnaisen passin sitten törmää ja se sanoo, niinku, että täällä olisi enemmänkin suomalaisia. Ja se mun niinku lähtökohtainen fiilis oli se, että ei nyt suomalaisia, kun mä oon tekemässä tätä haastattelua, mutta niinku, onneksi tässä nyt tää ukko ymmärsi tänään ja sanoi, että jutellaan myöhemmin ja tässä on numero ja näin poispäin, että kannatti kyllä tulla suomalaiseen saunaan ja ehkä jaloviinakin maistetaan myöhemmin. Ehkä. Meillä ei ole ainoastaan jaloviinaa, meillä on myöskin salmiakin kossoa ihan virallisesti. Alkon pullottamana, mitä me tullaan tänään vähän naukkailemaan tuossa pienen oluen ja kinkun ja vittu tää yksi vege ei nyt mitään kinkkuu syö, vaikka se täällä Afrikassa on oikeasti 10 kertaa parempaa kuin Euroopassa, koska täällä possu on kävellyt niin kuin pahtunut puoli vuotta vapaana kävelen päivän tuossa auringon alla, se maku on jostain pekonia ja riistan puolivälistä. Oi, nyt mut melkein niinku puhutaan ympäri tästä niinku 15 vuoden vegetarismin. Niinku. Rakas vaimoni Niina oli vege ennen kuin hän minut tapasi ja se ei kinkkua ikinä söisi Euroopassa. Täällä kun se ekan kerran maistoi, niin hyvä, että ei kuortukseen enää yhtään mitään jäljelle. Joo, mä ymmärrän, että se on paljon niinku eettisempää täällä kuin niinku. Ja paremman makusta. Eettinen liha on myös parempaa. Niin. Ei pääse mihinkään. Koska se on myös saanut se eläin elää. Se maistuu. Se, että eläin on elänyt, eikä se ole missään karsinassa ollut, niin se ihan oikeasti maistuu. Ja sitten täällähän ugandalaisilla on niinku lihan puolesta tapana se, että täällä on kaikista kalleintaan possu ja kana. Ja ennen kaikkea sellaiset palaset, missä pitää olla luuta, koska ugandalainen haluaa syödä lihan luun kanssa. Sitten täällä on niinku jää sellaiset hukkakappaleet, varsinkin nauta ja sellaiset hukkakappaleet, missä ei ole luuta ollenkaan, niin ne on halpoja. Ja meillä raukoilla ei täällä niinku covidin aikana matkailualalla kärsineenä, jotka muuten kärsittiin enemmän kuin suomalainen ravintoloitsija, terveisiä Henri Alenille, niin me joudutaan syömään sellaisen hukkapalloja kuin naudan sisäfilettä. Niin. Sitä saa parhaimmillaan 4 euroa kilo. Mieti meitä raukkoja. Täällä itketään ja kärsitään ja vedetään köydä fileet, pavat saaleja. Tosi ilman sieniä, mä en dikkaa niistä lappilaisena miehenä. Ja se muuten se mesta, mikä me rakennetaan, niin se on Pian Ope Cheetah Resort, eli Pian Ope Gepardi Resortti. Joo. Ja tossa on se mestan patsas jo valmiina. Joo, mä otin joku kuvan tosta noin. Eikö se ole makea? Onko se gepardi? Se on gepardi.
Joo. Ei onneksi gay party. Mä en ole erityisen woke, mutta mä en lähde niinku... Mä oon silti sitä mieltä, että woke-maailma on tehnyt ihan hyvää. Mutta tällä niinku suurimman osa elämääni niinku Kontulassa eläneenä, niin niinku ei asioita tarvi niinku kainostella tai niinku silleen, että on jotain asioita, mitä sä et voi sanoa tai niinku, että niinku liittyen rotuun tai sukupuoliseen suuntautumiseen liittyen, että kun sä tapaat ihmisiä niinku tuolla yöelämässä Kontulassa, niin se niinku, mihin sävyyn sä puhut ihmiselle on merkitystä enemmän kuin ne sanat, mitä sä käytät ja näin. Totta kai. Niin. Kodeka. Joo, niin niinku, että mä itse väitän, että mua niinku siinä yhteisössä niinku vähän arvostetaan sen takia, että mä niinku on aika avoin ihmisiä. En tuomitse niitä ketään entuudesta, että niinku, et jos on niinku, jos nyt kukaan on tavan ihminen, niin menee ehkä niinku sillä mielellä baariin, että niinku, että ehkä sukupuolielämää olisi niinku tarjolla tänä yönä tai niinku, että ei voi muulla niinku mentaliteetillä puhua niinku vastakkaisen sukupuolen kanssa kuin niinku, että tämä tavoite olisi tämä niinku yhtyminen tänä yönä, niin yleensä mä niinku itse sanon, tämä on niinku mun ehkä perinteisin kysymys on niinku ihmiseltä kuin ihmiseltä, että mikä on niinku universumin paras bändi, niin se niinku jo avaa sen keskustelun ihan eri tasolle, niinku, että ne on se, että ahaa, okei, sä et ole ollenkaan niinku täällä iskemäskään ketään, vaan sä haluat niinku puhua jostain niinku ehkä syvällisemmästä. Ja sanotaanko se, että se niinku Ed Sheeran vastauksia voi vaihtaa pöytään? Juu, nimenomaan. Tässä oli yksikin hyvin ystävällinen pariskunta. He varmaan ehkä kuunteleekin tämän, mutta he oli niinku alkuun hyvin siis he oli koko ajan ystävällinen pariskunta, mutta niinku mä kysyin eka siltä mieheltä, koska mä halusin ehkä niinku osoittaa sen, että mä en myöskään ole todellakaan iskemästä naista. Mä kysyin mieheltä, että mikä on sun mielestä universumin paras bändi, niin se taisi vastaa, että Modern Talking. Niin mä sanoin, että no en mä sua tuomitse. Niin sitten mä kysyin sit muijalta, että no mikäs rouvan niinku lempibändi on, niin sanoin, että Nickelback. Sitten mä olin, että no vittu, no nyt mä kyllä ehkä vähän jo tuomitsen. Et niinku, joo. I get you fully. Nickelback. Joo. Joo. Aika hyvä, hei. Vedetäänkö vähän hyppyhempiä? Juu. Ja sit enää puhuta, kun vittu Limp Bizkit tähän vielä lämpäriksi. Joo, yhtä. No ei, kyllä mä Limp Bizkitillä annan vähän enemmän krediittiä kuin joo, niin minäkin jopa enemmän. Joo. Koska mä niinku oikeesti ymmärrän, miksi Nickelback vetää periaatteessa niinku aloitti kuitenkin ton koko vitun hyppymisen vittu läkäpöksyssä. Mutta en mä tiedä, onko Nickelback edes hyppy niinku heavy, vaan no se on jotain niinku semmoista paskaa punkkia muka. Niin. Mut kyllä mä sitten, kun mä menin Roihupellon Lidlissä vaikka kauppaan. Tiedätkö, kuka oli eka, joka veti stadionkeikan Suomessa? Olisiko Rolling Stones? Joo. Kuka oli toka? Bruce Springsteen ehkä. Ei, Dire Straits. Okei. No mutta mä tiedän ainakin se eka oikein. Roller toteutti enemmän stadionkeikkoa kuin kukaan muu Helsingissä. Joo. Ja mä en rollareista jotenkin, mä en ole ikinä, mä arvostan, mutta se ei ole mun juttu. Sama juttu vähän niinku, että jopa enemmän ehkä Bruce Springsteen niinku. No, se oli mun yksi ensimmäisen, meillä on Fatun lääkäriperheestä, eli meillä ei ollut VHS-videoita, meillä sitten PT2-tonniset, ne oli niinku jotenkin paremmat, mutta aina vaan niihin ei saanut mitään vuokraleffoa ikinä. Niin sai varmaan 2 leffaa, Jedin paluu ja Emmanuel. Emmanuel oli faijalla piilossa kaapissa. Mut sitten muut naapurilapset sai Commodore 64, niin ei, me saatiin Apple 2C, koska se on hienompi, mutta siihen ei saanut mitään pelejä, niin me Broidin kanssa opetettiin koodaamaan toiselle pelejä. Sitten meille tuli kyllä ensimmäinen mikroaaltouuni ja meille tuli kyllä ensimmäinen CD-levy ja me sain synttärin lahjaksi 500 markan lahjakortin musiikkikuha liikkeeseen Rovaniemelle, missä me saa 100 markalla 5 CD-levyä kappaleilta. Ja mulla ei oikein ollut lapsena mitään omaa musiikkimakoa, niin mua sitten vedettiin niin kuin, että nyt sä haluat ostaa tän, selvä. Ja mä ostin Bruce Springsteenin Born in the USA CD-levyn. Ja Dingon autiotalon. Ja sitten tällaisen tosi kovan heavy-albumin kuin Level 4 2 Running in the Family. Mikä helvetti? Älä edes ikinä kuuntele sitä. Niin sellainen, tiedätkö, niin kuin, ota niin kuin Simply Red,
brittipoppia Manchesterista, mutta ota sieltä munat pois. Okei. Se on level 42. No se on ehkä sitä osastoa niinku KP, eli kuulematta paskaa. Tai ehkä me ei vaan kuuluta genreen, se on toinen mahdollisuus tässä asiassa. Okay. Ehkä ihmiset, jotka tulee Ugandaan, eivät niin kuin ole Level 42 faneja. Joskin me päästään siihen, että edellinen keikka, mikä mä kävin täällä kuuntelemaan liven, oli se, että Ali Campbell, Theatron UB40, tuli tänne soittamaan. Ja mä oon nähnyt UB40 Rotterdamissa aikana Ahoy-areenalla joskus varmaan 2007 tai jotain, silloin kun oli vielä kasassa kokonaisena bändinä. Nyt tuli Ali Campbell tänne ja se oli eka iso kansainvälinen nimi, joka tuli Ugandaan mun 10 vuoden oloaikana täällä. Ja me ostettiin liput, se keikka peruuntui. Tuli uudet päivät, me mentiin sinne, hemmetin hauskaa, 20 kaljaa, kännykkä vietiin, silti oli hauskaa. Mutta haastateltiin NTV:hin, National TV:hin sen keikan aikana myöskin ja varmaan puhelin sen haastattelun aikana. No, tää onkin mielenkiintoista, koska en mä niinku ajatellut, että no, käykö täällä ylipäätään kansainvälisiä artisteja ikinä? Ei voi sanoa, että ei ikinä, mutta sanotaanko se, että ei todellakaan joka vuosi. Eikä edes joka toinen. No ei varmaan, joo. No siis sinänsä tyhmään, koska tämähän ihmiselämä on täältä lähtöisin. Niin. Tämä on siis se, että jos luullaan, että Uganda on jossain laidalla, ei ole. Me ollaan keskellä, kaikki muut on vähän laidalla. Joo, siis niinku, tämähän on niinku, Niilin alkulähde on niinku Victorian jääravi. Se on pisin, se on nimenomaan White Nile, eli Valkoisen Niilin alkulähde. Ja Valkoinen Niili lähtee sitten, se laskee Chiokajärveä, menee sitten Murchison Fallsin kautta Albertjärveä, lähtee sitten laskee kohti Juban läpi ja menee Khartoumiin Etelä-Sudaniin. Ja siellä sitten Sininen Niili, joka tulee Etiopiasta, niin yhtyy Khartoumissa Valkoisen Niiliin ja ne jatkaa sitten Egyptiin. Ja vaikka me halutaan sanoa, että kristiusko on Ugandan ansiota, koska jos me oltaisiin blokattu Niilin vesi, niin Mooses ei olisi ikinä pystynyt kellumaan faaraota pakoja johtamaan valittua kansaa vetämään palestiinalaista kansanmurhaa Palestiinaan aikana aavikon läpi, jossa muuten Google Mapsin mukaan pitäisi mennä siihen kävelyyn suurin piirtein 2,5 päivää, mutta Raamatun mukaan Mooseksen meni siihen 40 vuotta. Mutta joka tapauksessa tämä Sininen Niili, mikä Etiopiasta tulee, niin siitä tulee 80% vettä siihen Niiliin. Okei, joo. Tämä Ugandan-haara, joka on iso, mutta se ei ole silti lähellekään niin iso kuin Etiopian haara. Joo, selvä. Eli mikä vesistö sitten siellä Etiopiassa on? Siellä ei ole vesistä, siellä ei varsinaisesti mitään järveä, vaan siellä on nimenomaan isot vuoret, mistä se Niili lähtee kierteellä, mikä vesi tulee vuorille, missä periaatteessa sataa aina. Niin. Ja sieltä lähtee sitten niin Sininen Niili vuoristosta Etiopiasta. Siellä ei mitään isompaa järveä. Mutta sieltä tulee sitten niin helvetisti kuitenkin, että 80% Niilistä lähtee sieltä. Tosin nythän tällä hetkellä Etiopialla ja Egyptillä on iso riita sen takia, että Etiopia on rakentanut suuren renesanssin padon, mikä on siis maailman isoin pato, mitä ne täyttää nyt seuraavat 25 vuotta. Ja Egypti on huolissaan, että tästä padon täyttämistä johtuen heille ei ole maatalouteen tarpeeksi vettä. Ja tämä on niin kuin ihan potentiaalinen sodan paikka jopa, tämä riitely. Etiopialaiset ovat aika ylpeitä, joskin niin ovat egyptiläisetkin, mutta Etiopia nimenomaan pitää huolta siitä, että kaikki tietää, että he ovat ainoa Afrikan maa, mitä ei ikinä kolonialisoitu. Jah Rastafari. Niin Ukko, sanois nyt, että mikä on sun mielestä universumin paras bändi? Toi on vaikea kysymys tavallaan, mutta Jos pitäisi yksi sanoa. Saanko sanoa yhden laulajan? Joo. Mike Patton. Mä hyväksyn ton. Jolla on tosi upeita kokoonpanoja. Niin kuin Mr. Bungle on kaikkien aikojen levy mulle. Ei siitä pääse mihinkään. Kun mä sen ekan kerran kuulin sut esiteinenä, niin mun maapalloni muuttui. Ja kun mä myöhemmin kasvoin nuoreksi ja aikuiseksi ja opin kuuntelemaan sitä eri tilanteissa, niin se niin kuin suhteeni siihen levyyn syveni. Ja mä oon synnyttänyt sillä levyllä ihmissuhteita, mä oon rikkonut sillä levyllä ihmissuhteita. Mä oon nauttinut siitä, mä oon kärsinyt sen musiikin kanssa, mä oon tehnyt kaikkea sen musiikin kanssa. Mutta siitä huolimatta, niin kun, jos lähdetään populaarimmin, haluan kuunnella Mike Pattonia, mä vein ihmisen Fate No Moren keikalle. Ja mä oon käynyt Unkarissa katsomaan 110 000 ihmisen kanssa Fate No Moren keikan, missä oli jopa 10 000 uusnatseja, jotka talutettiin erikseen paikalle poliisipartiossa. Ja joku niistä uusnatseista heitti maiharilla Mike Pattonia. Ja Mike Patton otti sen kengän rauhassa millään tavalla keikkaansa keskeyttämättä, purki siitä toista kengästä sen nauhan irti ja nieli sen nauhan melkein kokonaan niin, että sille jäi vaan sen nauhan pää suuhun. Ja sen jälkeen, kun alkoi seuraava kitarasoolo, niin Patton veti sen
kengännauhan pois kurkustaan ja veti niin uskomattomia kurkkuääniä, että mä en ole ikinä niin hienoa hetkeä tavallaan kokenut. Ja siinä ei sanaakaan vaihdettu, mielipidettä ei vaihdettu, siinä vaan niin kuin pistettiin asiat niin kuin oikeille paikoilleen. Niin, joo, silleen niin kuin, että se, joo, se kehonkieli tai se niin kuin teatraalisuus merkitsi enemmän kuin sanat. Käräytti. Passikin on Mikäs täällä. meni taas? Mitä tapahtui? Joo, me aloitetaan podcastia. Joo, että ei se niinku haittaa, mitä me editoidaan sen myöhemmin, että ei se niinku haittaa. Sä voit jäädä vaikka kuuntelemaan. Mikä se hajosi? Se kulmapöytä, missä ei ole sitä joo. se liukahti Se siitä. kaatui. Joo, no sitten ei mitään. Tai kahvikuppi. Mutta mitä ei mennyt, ruokia ei mennyt alas. Kaikki lanttulaatikot sieltä lattialta kaavittiin uudestaan. Odotellaan tässä jotain suomalaista niinku joulufiistiä. Ollaan me syöksy... Ei edes kananmuna pakettia. Joo, ollaan me yksi glögikakku, mulla on syöty sellainen lattian kautta lasimurri pään puri, niin pikkasen rouskuu hampaiden välissä. Palataanko tähän Mike Patton Palataan, teemaan vielä? Joo. Niin, Mike Pattonista siis tosissaan sen verran tauon kanssa. juu. Niin se. Niinpä hetki. Eli Mike Pattonista tosissaan vielä sen verran, että Siis Helen, eka kertaa saunassa, veti meidät ihan 6-0. Okei, katos. Hän oli siellä pisimpään. oliko löydään jäljellä? Oli. Hyvä. Mä ymmärrän, että hän oli hän aivan niin silleen, että siis Sara lähti eka. Sara jo niinku se Niin, mä haluan kertoa sulle, että tämä kaikki tulee podcastiin. Joo, mutta siis me editoidaan myöhemmin, että jos on jotain sensitiivistä, niin me editoidaan pois tietenkin, mutta... Ei kun mä halusin vaan kertoa, että Helen on aika kova mimmi, että se oli niinku siellä pisimpään. Joo, kato, siis mä oon kyllä huomannut, että, niinku, että aina kun mehän on 2 edellistä päivää on satanut alusta loppuun tässä näin, niin hän on siellä peito alla. Hän on koko ajan multa, että eikö sulla ole kylmä? No mitäs luulet, mä oon Suomesta. Ei mulla vittu 25 asteessa ole kylmä. Mutta hän voi viettää koko vuorokauden niin siellä peito alla. Mä oon niinku liittynyt tähän klubiin ja se on ihan kauhea asia, mutta siis mullakin on kylmä. Mä oon täällä niinku villasukat jalassa ja pitkähiaiset päällä, koska nämä kämpät menee niinku kylmäksi. Sitten jos niinku teet töitä tuossa koneella, niin palelee. Ja ulkona on lämpimämpi kuin sisällä, koska nämä menee semmoiseksi niinku kosteeksi ja peitot ja kaikki niinku sänkypedit menee niinku. Joo, no mut se... Mä ite niinku on sitä mieltä, että kun sä... Mä oon onnellinen hänen puolestaan, koska hän nyt voitti tää saunaskapo. Eihän tässä nyt mitään skapoja. Ugandan niinku naisten saunomismestari. Kyllä. Joulun 2024 selkeä saunavoittaja. Ukko, sun pitää tehdä diplomi. Joo. Joo. Mä just ajatustyö kesken tässä. Mut se mikä näillä on niinku ugandalaisilla, niin niillä ei tule tätä jälkihinkeä. Mä kysyin Saralta, että eikö sulla tuu, koska siis tulee niinku tää niinku, sinä ymmärrät suomalaisilla tää jälkihiki-ongelman. Jähi. Jahi. Niin. Mä kysyin Heleniltä, että no se meni suihkuun vielä nyt, mutta että yritin selittää tätä after sweat, mutta heille ei tuu. Tai siis Saralla, mutta Sara on semmonen... Hän on siis tosi lämmin niinku, kun... Mä en tiedä, kun se kiehuu niinku patteri, mutta silti se niinku valittaa, että on kylmä tai niinku haluaa, että on tuplapeitot sun muut. Ja niinku ite vaan se lakana on ihan tarpeeksi. I'm just telling you. Telling You them won the sauna that champion you for won 2024. you are going to get a diploma. I will make him to make you a diploma because you won the fucking sauna challenge of this year. You stayed the longest. How do you like the Finnish sauna? Not bad. But you understand, I was telling you that because it has been raining a lot, so we have been having saunas a lot. Because also me, maybe I'm turning to be, I don't know what, but I feel cold. Usually inside house, cold. If I come out, it's okay. But cold inside. Because the house, they get so moist and you know, even the bed is like when you go to the bed, the linens are moist and then you feel cold. Yeah. So, congratulations. Thank you. You have won the challenge of Finnish sauna.
I will make him to. Yeah, and the only saunavihta we have is unfortunately here, Please come. and we are smoking it. But you don't get the after. You didn't get the after sweat. I'm like, I did. you did. Yeah. Because Sarah never gets it, and I was trying to explain that after sweat comes that I can't put my clothes. I have to be like this, like 15 minutes, and then I put clothes on. But you understand what after sweat means? Yes. How you got it? Yeah. You are true Finn now. Sorry, I have to take water. One of the Christmas traditions in Finland. In Finland we have 5.5 million people. Yeah. And we have over 3 million saunas. Well, the dogs, they want to come out. Is it Onko sulla okay? pöliä? Mulla pitää saada loppua ja tälle päivälle en ole varma. The dogs. The dogs, Yeah, they the want sauna to on come here and they want to come No niin. out. I need to feed them now. This is their dinner time. Päästä koira Is it tulossa. okay? Yeah, you're fine. Vesa is here, Oh, yeah. I'm here, everybody's here. No, Vesa is afraid of dogs. They are We have you a just say problem with, kilttikoira, kilttikoira. That is dead. okay. We have a problem with the light. Uko was Yeah. trying to fix it, but I didn't get it fixed today. Joo, jotain pitäisi siitä niilihommasta kanssa. Puhua. Jäi vähän taas ajatus. En mä tiedä, me toisaalta päästiin siihen läpi. Päästiin kyllä siihen. Niin että Victoriajärvellähän on joku niinku oikeakin nimi. Tai siis on useampi. Ennen Hemingwayn niinku. Ei Hemingwayta, vaan se, joka se löysi, oli John Speake. Aivan. John Speake oli se länkkäri, joka löysi, ja se oli sama jätkä, joka löysi myös Murchison Fallset, mitkä on siis oikeata nimeltään Bunioran kuningaskunnan mukaan nimeltään Kapalega Falls. Mm. Ja John Speake löytäessä nämä putokset Victorian lopulta, mä oon nähnyt kuviossa. Passa vittu pää kiinni. Se on illallinen. Ja hän on koira ja shakaalin risteytys. Niin. Mut joka tapauksessa John Speake löytäessään nämä putokset Victorian, niin hän istui sellaisella niin kuin laverilla, missä oli tuoli. Ja siitä nousi köydet ylöspäin tankoihin, joita kantavat aina 8 Acholi-poikaa, vai oliko näitä 6. Eli John Speake ei itse kävellyt edes ollenkaan silloin, kun hän löysi nämä järvet. Ja nämä paikallisella nimellään me tunnetaan niin kuin, Victoriajärvi 2 nimellä, eli täällä Bukandan kuningaskunnassa, mikä on Central Uganda, eli missä me ollaan Ugandassa, missä on Bukandan kuningaskunnassa, missä asuu mugandalaisia, jotka puhuu lukandaa. Niin he kutsuvat tätä nimellä Nyanza. You know what Nyanza means? No. What Nyanza means? No, I don't. It's a Lake Victoria. Really? Nyanza. In Luganda. And then if you go to Jinja, eli jos menet Jinjaa, mistä niili alkulahteet lähtee, missä taas on, remind me the tribe of Jinja. Basoka? Basoka, yes. Basoka, joka on toinen kuningaskunta, millä on pikkasen poikkeava kieli, he kutsuu sitä Lake Victoria nimellä Nalubaale. That's more familiar. Yeah. Nalubaale. Yes. But that is Basoka. Yeah. Yeah, but in Nyanza, in Entebbe, it's supposed to be called Nyanza. And now, Helen, please explain me why, as a Finnish white man from the Arctic Circle, Lapland, I am the one teaching you these things in here. I knew about Naluvale, but that? No, Nyanza is the lake that you're living next to. And it's Don't trust the Lake Victoria. That's a trap. It's a colonialistic trap. Yeah. Ja tässä kohtaa vielä täytyy sanoa niin kuin tällainen, että minkälainen ihminen mä itse olen, mikä tyyppi eksyy Rovaniemeltä Ugandaan pyörittää safaribisnestä. Mä tajusin täällä ekan kerran ollessani, että tää on niin kuin hiomaton timantti tää maa. Ja täältä puuttuu yrityksiä, joilla sellainen perusominaisuus, että pidetään lupaukset. Joo. Ja mä perustin tänne firman, joka pitää lupaukset sen suhteen, safareiden suhteen, ja homma on ollut hyvä. Meidän tärkeä markkinointiväline on aina tyytyväinen asiakas. No kyllä se jonkin niinku lupauksen antaa, että olette liki 10 vuotta pyörittänyt tätä täällä ilmeisesti. Joo, ollaan. Joo, että ei sitä varmaan niinku joku niinku shady-tyyppi niinku pyörittäisi niin kauaa, että joka ei pitäisi lupauksia. Joo, hankala sanoa kyllä silläkin tiellä, koska periaatteessahan nämä niinku safarit on once in a lifetime experience.
Joskin tosin tässä kohtaa täytyy niin kuin ottaa omaksi kehitykseni, mikä suomalaisilla on edelleen äärimmäisen vaikeaa myös 10 vuoden maassa poissaolon jälkeen, että osa meidän asiakkaista tulee once in a lifetime tripille nyt 5. tai 6. kertaa jo. Niin. Silloin on jotain tehty oikein. Ja tämä maahan on ihan uskomaton, että tämän maan luonto on paikka, missä pääset valkoiselta hiekarannoilta lumihuippuiselle vuorille. Tai sitten niin kuin Itä-Afrikan savannilta Länsi-Afrikan sademetsiin. Ja meillä on se monipuolisuus tässä kaikessa on yhdistettynä 56 heimoon, jotka on 2 niin kuin pääsuunnasta. Ne on luoheimoja pohjoisessa ja bantuheimoja etelässä, jotka eivät ymmärrä toistensa kieltä ollenkaan. Onko se ihme bantu? No, tavallaan, mutta bantut on lähtöisin Kamerunin alueelta ja ne on lähtenyt leviämään koko Afrikkaan niin, että ne on päivän tasajalta etelään, ihan Etelä-Afrikan asti on bantuheimoja. Joo. Ja sitten on luoheimoja, nilotikkeja, Saharan heimoja. Eli niitä muita heimokulttuureita, niitä on taas sitten pohjoisessa enemmän. Et bantut on Afrikan hallitseva heimokulttuuri, joskin bantut jakautuu varmaan niin kuin 1000 tai 2000 eri sub-tribe. Eli niin kuin taas sitten paikalliseen heimoon. Täällä Ugandassakin, Helen, how many Bantu tribes we have in Uganda? 25, 30? I think Most. more than 30. More than 30 because the Luo tribes, Nilotics, they are not so many, they are like 15. Yeah, That means that there could be even over 40 Bantu tribes in Uganda. yeah, they're very good. And all of them have their own languages. Yes. Okei, ja Mut siitä johtuu se, että ugandalaisilla yhteinen kieli, virallinen kieli on englanti. Ja Niin. ugandalaiset puhuu parempaa englantia kuin mikään Afrikan maa. Ja Joo, ihmiset heimosta niin kuin huolimatta, ihan sama mistä heimosta tuut, ne on hemmetin ystävällisiä. Ne kusettaakin sua ihan järjettömän ystävällisesti. Joo, mä oon huomannut just tän. Ne on just silleen, että hey dude, I thought you would tip me like a brother. Niin kuin viime yön taksikuski oli se, että kun mä annoin sille tasan sen niin kuin jotain 65 donaa, niin sit se oli se, että hey bro, I thought you would tip me like a brother. Niin mä annoin sille 3 tonnia ja se oli se, että kiitos. Että niinku, No se oli joo. niinku tarpeeksi, mutta olisi sitä voinut varmaan enemmänkin antaa. Oisit sä voinut 70 tonnia antaa. Kyllä sä sen vitosen, koska se olisi ollut euro 25 tippiä. Niin. Ja okei. Mutta se oli tostakin niinku, mutta se just niin toi niinku, ne valkoiset aina haluaa vähän enemmän. Niin. Mut niinku, niinku... No se on kaksiteräinen, kaksipiippunen juttu tavallaan. Eli toinen on se, että sun elintasolle, sulle euro 25 ei meinaa mitään. Sille se meinaa 25% korotusta todennäköisesti sen päiväpalkkaan. Sepä se, joo. Mutta sitten taas toisaalta se, että jokainen länkkäri ja jokainen turisti, joka tänne tulee, niin ei meidän tehtävällä lähteä nostamaan inflaatiota. Joo, mutta ei kukaan niinku... Siis mä oon kiitollinen niinku... Totta kai mä tulin niinku Helenin takia tänne ja niinku hän tiesi, että hän on niinku sille hyvästä perheestä ja hänen täti on myös, niin tälleen niinku, että kun he on mun aina mun turvana. Hänen tätinsä varoitti sua meidän ainoiden professoreiden meiningistä, Joo, no se on satanallista meininkiä, mikä niin kuin moraalitonta kulttuuria edesauttaa. Joo, ja mua vitutti se, että mä näin semmoisen hienon Metallica-paidan, mikä oli kunnossa se niinku And Justice for All design, mikä oli se niinku kunnon Ugandan niinku touchilla neonvärit, täysin niinku epäofficial niinku paita. Mä olin se, että hei vittu, mennään kattoo Metallica-paitaa. Sitten nää vaan marssi nää naiset niinku se, että ne yrittää kusettaa sua, mennään vaan eteenpäin. Mua vitutti se, että hei vittu, mä olisin halunnut ton niinku todella härskin niinku Metallica bootleg-paidan niinku. Mut se oli ilmeisesti liikaa tyyppejä, ketkä olisi halunnut kusettaa mua. Tai sitten ne ei suostunut kusettaa sen naisen kanssa. Mut se nyt jäi vielä kokematta tää ugandalainen bändipaita niinku puoli. Mut ei se nyt enää niin haittaa, et... Ensi kerralla meidän pitää saada Ovino Marketille, joka on niin kuin ihan mikä vaan Market Potential 20. Joo, mulla tuli kans semmoinen mieleyhtymä tuossa yhdessä vaiheessa, että ugandalaista vähän niin kuin Afrikan savolaista, että jos sä kysyt niiltä jotain, niin sitten ne on silleen, että suottapi, ettei oo. No tavallaan tai sitten, joo, mutta ugandalaiset on siis ihminen, joka, jos sä kysyt niin kysymykset, voit sä neuvoa mulle, miten jonnekin paikkaan pääsee, niin jokainen sanoo aina, että joo, voin. Ja ilman, että niillä on välttämättä mitään hajua, mikä on oikea vastaus. Joo. Siis täällä on niin kuin, kulttuurin ei voi
sä menetät naamassa, jos sä sanot, että mä en tiedä. Joo. Niin kaikki vastaus oli jotain. Mut moneen asiaan, kun sä kysyt 10 kysymystä 10 eri ihmisestä, yhden kysymyksen 10 ihmiseltä, ja saat siihen 10 eri vastausta. Now I understand you. First Joo. Et se on se, ukrainalaiset ovat maailman ainoa kansa, joka laittaa TV:n äänen voimakkuuden hiljemmalle, jotta ne pystyvät haistamaan, mikä keittiössä palaa. Niin, no joo. On ehkä aistinut jotain. Joo. Joo. Tässä Ukrainalaiset, jos tiehen tulee kuoppa, niin sen sijaan, että se paikautuu, se eteen laittaa hidastetöissä. Niin. Joo, me nähtiin kyllä kunnon tieoperaatio tossa. Justi sen lauantai, kun me mentiin tonne, Helen. oli ollut kalenterissa mennä Helenin äitiä ja isoäitiä tapaamaan tonne vähän etäämmälle, niin just sinä päivänä lauantaina sato vielä, niin ne päätti alkaa siinä meidän tiellä kadunpätkällä niin tekee jotain tietyötä, että sitä vittu raavitaan ja välillä tasoitetaan ja raavitaan ja tasoitetaan. Sieltä tulee asfalttia ja mutaa ja sitten välillä tasoitetaan. Ja ne teki sitä niin jollain ehkä puolen kilometrin matkalla ja se oli raskaita ajoneuvoja molemmissa päissä ja välillä ne podat menee vaan siitä vittu soran ja mudan paskan vittu seasta silleen, niin kuin, että ei tossa ole mitään tietä, mutta sieltä vittu suikkelehtii. Jos se sinne puuta, missä on tie. Niin kuin sille, hän sanoo silleen, että they are taking care of the road, niin mä oon silleen, että mikä vitun huolenpito ja mikä vitun tie. No mut ehkä joku pari tuntia myöhästyi sen niin matkaan lähtö silloin lauantaina jo. Käytiin Helenin mutsin pomon luona jossain tuolla paikallisessa Beverly Hillsissä ja oli kunnon kartanut ja tälleen näin. Ja vedettiin siellä vähän matokea ja papuja ja... Ilman, kun sulla ei velkän eläke. Jep, maapähkinä soossit ja kaikki ja chapatit naamaa. Ja, Kuulostaa Ugandan ruoan parhaimmista. Joo, ja... You didn't give him luombo? He did. He For did? dinner. It's what he ate. But did he have luombo? The groundnut. You show him Yeah, the picture. but did he eat luombo? Yes. Okay, Show he has him the eaten picture. everything. It's the groundnut or you... what? No, the peanut sauce. That is the thing that even... It was in banana leaves. With that you can even eat Yes, Show him yes. the picture. Yes, baby. luombo, matoke, peanut sauce. Can we have some Chapati. music maybe, please? I think we can. Maybe, yeah. Niin on jotain tollasta niinku mössöä siinä. Chicken luombo? No, remember he doesn't eat chicken. No. For Yeah, just luombo. Yes. Peanut sauce, matoke, greens, pumpkin. Yeah. Yeah, Sweet potato, yeah. matoke, yeah. You should eat chicken. Mm-hmm. Chicken is a vegetable. But what is this strange bird? The bird, that's a guinea fowl. Guinea fowl. Yeah. Helmikana. Helmikana. Yeah. Kunnia hänelle. It's in Finnish it's called helmikana, the strange bird. Pearl chicken. Guinea fowl. Pearl chicken, not coco. Her cousin says coco all the time. Ukko, Yes. eikö enää ollut niitä suolakurkkuja, mitä me ostettiin? Eikö toi on joku vanha? Nämä on vittu vanhoja jalapeenoja. Siis Niin. otitko sä hyllystä? No me hyvä, ettei alkanut leikkaa sitä haitoja. Tää ei oo No niin, no meillä Joo, tuolla ei oo. jääkaapissa on. Se on- jäkes. Mä en nähnyt. Eikö se ole myrttistä? Ei oo myrkkystä. Perkele. Pitää lähteä maitojunaan takas himaan, kun ei ole Joo. myrttistä. Niin, sulla oli sit niinku tälleen menneessä elämässä jotain korjarolli niinku juttuja ja tälleen No kulttuuripiireissä. siis festarihommista niinkö? No nyt on semmoinen homma, että mä en oikein niinku festarille päässyt hirveän hyvin sisään. Se oli sillä tavalla, että minun kaverit kävi Sodankylän filmifestareilla ja jotkut kävi Provinssirokissa ja muuta. Ja vuosi oli 1997 ja mä en ollut ikinä käynyt elää sinne festareilla, niin minä ja 2 kaveria ensin Rovaniemelle järjestettiin itse katufestarit. Eli mun äitipuoli, joka oli Rovaniemen taidemuseon, silloinen taidemuseon nykyinen korundi johtajana. Ja hän valitteli aina, että sinne vastapäätä urheilukenttä, jonka aita on ruma kuin saatana. Ja sitten me päättiin järjestää festarit, missä me saatiin kaupungilta ainoastaan katuja jotain vehkeitä ja me kerättiin pienyritykset sponsorit ja hoidettiin rekka-auton lavalle ja
katutaiteilijat sai maalata yhtenäisen taideteoksen 150 metriä pitkä urheilukenttä aitaan. Ja tää oli ensimmäinen festari, missä mä olin, oli sellainen, minkä mä itse järjestin. Ja sillä festarilla tapahtui 2 asiaa. Ensinnäkin mä pelasin silloin jenkkifutista Vaahtoruliigassa ja mun piti käydä lauantaina pelaamassa peli pois, missä mulla meni käsi poikki. Ja sitten mä palasin sinne kipsikädessä takaisin hoitaa niitä festareita. Ja se johti siihen, että mä en pystynyt pelaamaan käsipoikki seuraavaan 5 viikkoon vuonna 1997, jolloin mä sain hoidettua välittömässä itselleni Roskildeen liput ja mä liftasin Rovaniemeltä Roskildeen ja mä pääsin ekan kerran oikeasti. Meillä on 4 olutta. Joo, Tarvitaan. Joo, no niin. Sam! Niin Rovaniemeltä Sorry. Roskildeen. You need to run. Niin, tää oli tosi hyvä hetki. Tää meni ihan putkeen. No vittu saatana. Joo, meillä on 4 olutta, tarvitaanko lisää? No totta vitussa tarvitaan. No niin, sitä mä sanoin, että Joo. Sam, you need to run. Mä oon kyllä sen jurissa, mutta Joo. ehkä tässä... On, mutta se on joulu. Lauletaanko joku joululaulu tähän väliin? Joo. It's the most horrible time of the year. Mä en tunne tätä. Tunnet sä Ave Maria? Ave Maria. Sitten tulee toinen. I'm dreaming of a dead city. How many? No, otetaanko vaikka 15. No en mä kyllä kovin montaa pysty 60 juomaan. Joo, mutta- ei, sun ei tarvii ihan kaikki juoda yksin. Niin, No, siis, eli Rovaniemeltä lähdin liftaamalla Roskildeen Joo. kädenmentyä poikki ja mun ei edes sopimusvelvoittanut pelaamaan. Ja se oli mun eka oikeasti niin festarikeikka ja se oli ihan upea. Mm. Ja siellä sato vettä ihan hemmetin koko ajan. Meillä oli teltta helsinkiläisen hyvä friendin kanssa, joka nykyään Lapissa pyörittää uskomatonta haski-meininkiä. Ja Kaamosessa taika. Mutta me vedettiin festarikeikka siellä 60,000. Ja 15 olutta maksaa 60 tonnia eli 15 euroa. Euron pisse. Euron pisse. Ja Joo. se on 0,5 ja se on 5,6 volttia vähintään. Niin, ja Jos joskus tämähän ei on mitään niinku hemmetti. rajoituksia, että ihan koska tahansa voi niinku kaljaa ostaa kaupasta, jos ne on auki. Mä oon sellainen homma, että mä vienyt kerran Vincentin porukkaa, eli se on Suomen, Ruotsin ja Britannian armeijan tällainen yhteenliittymä, millä on Santahaminassa samat toimistot sun muut, ja niiden tehtävänä on valmentaa eri yhteiskuntien kriisinhallintakykyä, missä kriisinhallinta ja sotilas- ja poliisioperaatiot pystyy toimimaan siviilioperaatioiden kanssa paremmassa yhteistyössä. Mm. Ja mä vein sitä porukkaa, majuri tilas multa sen homman ja mä vein heidät kattoon kenkänokkia tuonne Maponpaan suolle ja sen jälkeen Aution saareen grillaamaan. Mulla oli 2 kylmälaukkua, toinen täynnä pissejä jäissä ja toinen oli täynnä safkaa. Mulla oli sisäfilet käärittynä pekonia ja makkaroita ja mitä nyt grilliin kuuluu. Ja laitettiin nuotio pystyyn, meillä oli hyvä reissu käynnissä. Sitten meillä loppui, niin hyvä meininki, että meillä loppui pisset kesken. Ja me ollaan Autiosaaressa. Ja sitten mun venekuski pyytää rahaa ja ne lähtee käymään se Autiosaaressa jossain ja tulee takaisin täyden kylmälaukun kanssa kylmään pisseen. Tässä maassa on olutta. Juu. Piste. Joo. Joo, se on kyllä huomattu, että kyllä sitä, missä tahansa, niin kyllä sitä kaljaa saa, että ei ole ongelmaa. Itse asiassa statistically tilastojen mukaan ukrainalaiset juo enemmän pissejä, enemmän alkoholia per capita kuin mikään muu maa maailmassa. Oho, ohittaa joo. heittämällä myös Venäjän. Oho. Joka on kakkonen. Tyyli niin kuin, jos italialaiset ranskalaiset vetää 7-8 litraa puhdasta alkoholia per yli 15-vuotias capita, ruotsalaiset 8,1, suomalaiset vähän nyt känni kanssa 9,5 vai 10,5 jotain, venäläiset 12,5, ugandalaiset 17. Oho. Ja silti sä et näe niitä kännisiä ihmisiä niin kuin julkisesti missään. Mutta sitten jos sä menet tuonne slummeihin sisään, Natsuvokoon jonnekin muualle, niin kyllä se kaikki on vittu ihan naamat joka perjantaina. Ja kyllä varmaan aika jonkinnäköinen osa niin kuin podakuskeistakin ajaa niin kuin under the influence. Sanotaanko, että sen takia mä valitsin mieluummin muslimikuskeja. Joo. Ne on todennäköisemmin selvinpäin, mutta Niin. kyllä munkin luottokuski Ibrahim, niin silloin kun Manchester United pelaa, jota mä Liverpool-fanna toki niin kuin disrespect, niin silloin kun Man United pelaa, niin Ibrahimin nimi on Brian. Joo, siis joo, tälle ei nyt tullut aikaisemmin edes puheeksi tää, mutta jo Liverpoolin pelejä mäkin olen tästä käynyt katsoa täällä Ugandassa. Olisiko se ollut Blitz sen yökerhon
tai sporttibaarin nimi tuolla vuorilla. Justiin sen kirkon lähellä. Siis Akasia-muovin lähellä. Niin varmaan sillä. No siellä on ne sporttibaarit, se on varmaan areena, missä on ollut. Ja mun mielestä oli joku Blitz. Joo, joo, entinen areena, mutta yläkerta. Siellä oli niinku just niinku Arsenal, Everton. Tää niinku me mentiin sisään. Gunners-faneja on täällä paljon. Arsenal on todella suosittu. Kun me mentiin baariin niinku hänen broidinsa kanssa, niin sit niinku siinä just näkyi niinku, että joo, Liverpoolin pelaajat on menossa kentälle Fulhamia vastaan. Sitten me oltiin silleen, että no ihan selvä homma, että täällä näkyy Liverpoolin peli. Sitten ne alkoi niinku surffailemaan niille kanaville viimeistä minuuttia aikana. Että se peli ehti jo alkaa, kun ne surffaili vielä. Ja sitten ne päättyi tietenkin siihen, että Everton, Arsenal on nyt se peli. Todennäköisesti joo. Tai siis Arsenalin kotipeli vielä Evertonia vastaan. Kyllä jossain päin baari oli telkkarit myöskin Liverpoolin pelille. No, mutta piti vähän käyttää työtä, koska niinku se lankomies lähti niinku kävelemään sinne muihin baaraan jo katsoa, että näyttäisikö nämä muut jossain niinku Liverpoolin peliin. Mut sit mä sain justiin sille tarjoilijalle sanottua sen, kun me ei oltu vielä drinksia otettu. Mä olin, että niin, että näkyykö tää Liverpoolin peli. Niin se oli, että joo, totta kai. Mä sanoin, että niin, mutta kun se on niinku samaan aikaan kuin tää. Niin. Sitten se oli, että no ei, että on tosi vaikea. Mä sanoin, että kai nyt, niinku, täällä on niinku, joku 20 niinku, näyttöä, että kai yhteen saat Liverpoolin peli. Niin se suostui menee kysyä managerilta. Ja se sai siihen isoimpaan näyttöön Liverpoolin peli, mutta kaikki muut niinku, ne liki 20 näyttöä oli Arsenalin peli. Sitten ne, ketkä oli niinku, hyvissä ajoin niinku, varannut siihen parhaalle näytölle paikat, ne alkoi vähän siitä valittaa, että mitä vittua, että miksi pitää tää niinku näyttö olla, mikä vaihdetaan Liverpoolin peliksi. Mutta se on Gunners-faneille ihan oikea, että joutuu vähän kärsimään välillä. Joo, täällä on jostain syystä niitä tosi paljon. Joka se on siitä lähti, kun Viera meni jo 90-luvulla jo sinne. Missä Sara on? Mä tiedän. Sillä kun tässä jalkapallo sivuttiin ja sitten niinku myös jossain vaiheessa off the record niinku Jimmy Pääkallo syystä tai toisesta, niin siitä tuli tää mieleyhtymä, että me oltiin kontulalaisten niinku baarijengin kanssa Suofutiksi MM-kisoissa Hyrynsalmella vuonna 08 ekaa kertaa. Niin kun me ei menty sinne viralliselle leiritaloille, mikä on niinku 20-30 kilsaa kauempana niistä soista, missä pelataan, missä on ne rockikeikat sun muut, niin me oltiin, että vitut, me sinne mennään, että me jäädään siihen ihan vittu suon viereen niin teltat pystyyn ja pistää bongirinkin pyöriin ja tälleen näin. Että nyt ei me ruveta niin matkustaa, kun me pelataan ja kuosataan. Niin niinku, okei, niin siinä oli meidän lisäksi yksi toinenkin leiri siinä niinku siinä Hiekkatien varrella siellä niinku kenttien lähellä. Niin se toinen jengi oli lahtelainen porukka, olisiko se ollut nimeltään Suolisto. Ja sit yksi näistä oli niinku Jimmy Pääkallo. Ja joo, ja siitä on kuviikin ja on YouTubessa sellainen video niinku Suospurkut, eli me kontulalaiset, Swamp Soccer 2008, niin sit se on vaan sellainen slideshow, mutta siinä on Emma Nummisen musa tälleen näin, ja sit se on silleen, emme pelkää haamuja, ellei ne ole aamuja. Aiheena on arvoitus, Kaunottaren karvoitus, siis voinko kertoa tämän suopotkupallotarinan 2008, niin kuin, kiinnostaako kuunnella? Anna tulla. Siis niin kuin, mä pelasin semmoisessa kontulalaisessa harrastefudisenissä kuin Pesäteam, mikä on niin kuin Aapelin baari, jos tiedät, legendaarinen. Joo. Niin siinä oli niinku, sehän oli ennen Aapelin baaria, se oli siinä oli joku nimi ennen, mutta alun perin se on ollut niinku kolmospesä. Se oli Pospori oli siinä välissä. Joo. Mut kolmospesä oli se ihan alkuperäinen nimi. Sitten tulee tää Pesäteam Fudisjengi, niinku mikä on perustettu joskus vuonna 1980 mun mielestä. Niin niinku, se on aina ollut niinku näissä paikallisissa divareissa niinku, siellä 6-7 divarin paikkeilla, mutta kerran oli niinku 5 divarissa. Ja siis tää on ollut joskus siinä 2000-luvun alkuvuosina. Mä en nyt sano vuotta, mutta about 2003-2005, jotain niitä vuosia. Niin niinku Pesäteam on muistaakseni noussut 5-4 ja Hockeyland on ollut koko ajan niinku sponsorina, koska Aapelin Paro oli niinku Hockeylandin mesta.
niin Hockeyalla antoi koko ajan sponssasi sitä, oli pelipaidat ja jengin ei tarvinnut muuta maksaa kuin lisenssiä, joten Dumarin maksut oli niin sponsorin maksanut. Ja aina kun oli voittopeli, niin meet Aapelin bariin, jengi saa kaikki kaljan, ilmaisen kaljan, jos Pesätin voittaa. Tämmönen hyvä niinku yhteisömeininki. Aika köyhää vaan. Niin, että kaikki tekee sitä jalkapalloa niinku rakkaudesta lajiin ja sitten vittu jos voitetaan, niin kalja. Niin, mut kun se mä väitän, että se oli 5 nousu 4. Mä en ole itse ollut siinä jengissä, mutta tälleen jengi voitti sen nousukarsina. Siellä on ollut sponsori edustaja silleen salkku kädessä silleen, kun Pesätiin voitti, niin se on silleen vittu levitellyt rahoja siellä. No, jengi on se, että me voitettiin, että nyt se menee ihan vitusti rahaa. Että ei vittu, ei mitään väliä, niin kuin, että niin vittu hieno juttu. Ja sitten kaikki lähtee niin kuin siitä suoraan Helsinki-Vantaalle jonnekin koneeseen. Ne on vaan kaikki niin kuin jengissä oli se, että tää on joku läppä, että ei nyt oikeasti olla lähes mihinkään. Kaikki ei saanut lupaa joko vaimoilta tai jostain muualta, niin et ei kyllä nyt vittu pysty lähteä mihinkään niin kuin Kyprokselle lentokoneella, mutta suuri osa oli lähtenyt, ollut siellä ihan vitu kännissä ja huumeissa ja tälleen. Sitten oli, että voitaisiko me niinku järkkää joku niinku paikallinen niinku ystävyysottelu jonkun paikallisen pubijengin kanssa. No okei, onnistuu. Ja sitten niinku, kun siellä oli kuuma päivällä, niin se piti olla puolen yön jälkeen, niin sitten menee semmoiseen metallihäkkiin pelaa foodista ja niinku, että kaikki on ihan vitu kännissä ja sekaisin ja menee sinne, niinku, että joku paikallinen pubijengi tulee nyt vastaan ja jengi niinku lämmittelee siinä ja vastustaja kuitenkin managerilla on kunnon puku päällä ja sikari suussa tälleen nää vähän niinku silleen niinku ei ole ihan ehkä pubijengin niinku oloinen niinku coachi, kun meillä oli semmonen kaljamahan tynnyrimaha tyyppi niinku silleen ihan vitu pleksit. Ja kun se Dumarkin sanoi niinku yhdelle meidän pelaajista, että se voi pelaa farkkusortseissa ja coachilla sattuu olemaan niinku ne pelishortsit niinku jalassa, niin yksi pelaajista sit otti ne niinku otti omat farkkusortsinsa riisuvaa pois siinä kentällä ja se coachi ottaa ne pelisortsit sille niinku jalkaa. Niin coachilla ottaa ne farkkusortsit, niin yksikään nappi ei mene niinku kiinni, ne on vaan sille täysin auki. Sitten se vaan kattoo sen silleen tälleen, kun vittu vastustaja coachi on niinku silleen sikarisuussa. Ja sit niinku aika alkuun niinku yksikin, taisi olla meidän vasenpakki niinku Mika Raita, mä väitän, kun se tietää jalkapallosta jotain, niin sanoi, että tuolla on muuten niin Norjan maajoukkue pelaaja tuolla vastassa, että se on just siirtynyt Besiktassiin. Et me pelataan vissiin niin Besiktassin niin reservijengiä vastaan, me vittu kontulalaiset spurkut, niin mä en nyt muista miten se... Paljonko tuli takki? Olisiko se, mä väitän, että se oli 13-2, mut tästä me kuullaan vielä niiltä tyypeiltä, jotka oikeasti on ollut osallisena tässä, koska siitä on vähän eriäviä mielipiteet, että miten se peli oikein kulki, mutta jokainen niistä pelaajista tulee varmasti kertoa ihan oman tarinansa ja se tulee olemaan kiinnostavaa, koska jengi on ollut eri olotiloissa. Näistä muuten oikeastaan ihan mahtava tarina suomalaisten fudisjengien etelän matkat. Joo. Koska eräskin nimeltä mainitsematta Pohjoisen palloseura on mennyt silleen, että palloseuran puheenjohtajan Antaliassa on pitänyt puheen kaupungin vastaanotolla, missä hän on 3 sen puheen aikana kehunut how happy they are to be in Analia. Ja sitten tämän joukkueen eräs tähtihyökkäjä on baarista pakannut mielestään todella kauniin naisen. Ja sitten huoneessa on selvinnyt, että tämä nainen ei ollutkaan nainen. Ja silloin kuuluisat sanat, maksettu mikä maksettu. Okei, niin, joo. Joo, no. Mutta jätän kertomatta sarjan tason tässä kohtaa. Joo, sama kyllä näitä tällaisia tämän kaltaisia tarinoita elämässä varrella kuuluu, että matkoilla niin kuin sitten on tullut vähän sukupuoli niin kuin, asioita tapahtuu. Niin, tälleen niin flirttiä, tanssilattialla tai muuta, päädytty samaan hotellihuoneeseen tai laivahyttiin ja sitten onkin silleen, että täällä on jotain niin tää hame alla, mitä siellä ei ehkä kuuluisi olla. Niin. Ja sitten silleen, että no tekeekö se kerta nyt sit homoa? Tai se voi olla vähän tämmönen asenne. Siis jos ei kivekset koske, niin sehän niin. Näin mä oon kuullut, mulla on opetettu näin. Niin.
No niin, no. Maailmalla tapahtuu. Joo. Hyvä, ettei suomalaiset ressalle kaukoidessa enempää. Joo, en ole kyllä käynyt Aasiassa ikinä. On sielläkin tullut totta kai pyörittää tässä nyt kun Ugandassa ollaan, niin voi sanoa, että onko se DRD47R, eli sellainen geeni, mikä on noin, onko se nyt 15-20% jengillä, eli se on seikkailugeeni, mikä pakottaa vähän niin kuin lähteä reissuun. No niin, Niina, kiitos. Jotenkin mulla on sellainen fiilis, että jopa Helen mukaan lukien kaikki, jotka tässä pöydässä istuvat, kaikilla se geeni on. Tuskin näitä muuten päivän tasaajasta. Ei meillä ole päivän tasaajalla. Me ollaan, jos tarkkoja ollaan, niin me ollaan varmaan sellainen 3,5 kilometriä pohjoiseen tällä hetkellä. No niin. Ei ihan kirjaimellisesti. Ei. Selkeästi pohjoisella pallonpuolessa, kun sä oot melkein himassa. Tää on Kontulan tällainen sivulähiö. Joo, himassa on varmaan baari. Joo. Mitäs sitä muuta? Siis jotain heavy-juttuja jääks meillä kesken? Joo. No siis ainakin sen verran mun pitää kertoa nimenomaan näistä mun Korjaron vuosista, jossa mä olin Korjarollissa iipuja, raanoja ja silloin kun jätkät vielä puhui toisilleen. Ja siinä oli tosi kova jengi, millä järjestettiin Korjarolli, joka oli niinku tällainen kovan rockin ja punk rockin ja oikein ajoitettujen ilmiöiden pieni festari Kouvolan vieressä, mutta kuitenkin sellainen, missä joka päivä on se vähintään 8000 ihmistä, mun mielestä joinain vuosina toistakymmentä 000 heittämällä. Ja se koko festari on rakennettu Kallioniemen maille, mitkä aikanaan kuulu mun suvulle, mihin mä kuulun, mutta ei tietenkään pitkään aikaa enää. Ja se festari on niinku rakennettu Kymijoen pahan paikan, sellaisen kosken, mihin ei oikeastaan voi mennä mielellään uimaan. Tai voi mennä uimaan, mutta ei voi uida 15 metriä kaunis rannasta ja sä meet. Ja sitten niinku sellaisen keskiluokkaisen asuinalueen väliin. Ja sitten järkkäesimiehenä, missä mä oon, mulla aina luvataan 115 järjestysmiestä tai muuta, ja kun mä menen paikan päälle, niin mulla on 38. Ja sitten meillä on koko viikonloppu aikaa siinä yrittää paimentaa sitä jengiä niin, että ne ei lähde sekoilemaan asuinalueelle eikä hukuta itseään sinne koskeen. Ja oli se melkoista, ja 3 vuotta mä sitä hommaa tein ja opin tuntemaan Suomen eturivia-artisteja. Ja jos nyt hauskoja hetkiä kertoo, niin ne on kaikki tapahtunut totta kai backstagella. Ja ensimmäinen on oikeastaan sellainen, mikä niinku kertoo tästä niinku ralli-englannista ja suomalaisten englanninkielen tasosta, oli sellainen kerta, kun Bäckärille joku sunnuntai-ilta, siellä oli joku nainen kutsuttu Bäckärille, ne oli ihan luvallisesti, ja hän oli tällainen 2-metrinen tummaihoinen amerikkalainen poikaystävä. Ja sitten aamuyöstä tämä poikaystävä onnistuu vetää jostain ihan hirveän mustasukkaisuuskohtauksen sille naiselle ja alkaa heilua kirveen kanssa. No eihän siinä vaihtoehtoa. Minä ja Roope, meillä oli sellainen Kaliksen yrkkiryhmän mukana, niin minä Roopen kanssa alettiin se kaveri niin kirveen kanssa nippuun silleen niin tyyliin 2,5 sekuntia. Ja laitettiin kädet nippusiteellä kiinni ja sitten se alkaa, ja soitettiin poliisit. Ja sitten tämä jätkä alkaa huutaa silleen, että I'm a US citizen, you can't arrest me, you have to call the embassy. ja menee joku varmaan 8-9 minuuttia, että se Kouvolan maalaispoliisi tulee mustalla majalla paikalle ja sieltä tulee haalaripäinen parrakas kaveri tulee ja katsoo sitä kaveria ja kun selitään se tilanne ja se laittaa sille käsiraudat, ottaa nippusiteet pois ja alkaa viemään maijaa ja sitä jatkaa huutamista siinä, että I'm a US citizen, you have to call the embassy, you cannot arrest me. Ja ihan viimeisenä poliisi heittää sinne maijan perälle ja se huutaa sieltä vielä kerran, että you have to call the US embassy, jolloin se maalaispoliisi eka kertaa avaa suunsa ja sanoo vaan later ja lyö oven kiinni. Niin. Mutta se backstageilta toinen juttu tosissaan, mikä jäi mieleen, että joku sunnuntai, kun festarit oli periaatteessa loppunut ja sitten päästiin henkilökuntakin ottaa vähän vapaammalle ja vedettiin sitä kaljaa niin kuin kaikki tynnyripohjat ja sitä on aika paljon. Eli jokainen saa kyllä juoda niin paljon kuin sielu pystyy vetämään ja siinä kohtalaisen niin kuin sievässä seurustelukunnassa törmään sunnuntaina esitäneen Motorheadin, ei Motorheadin tietenkään, Per Gyntin rumpalin Twist Erkinharjuun, jonka jutusta olen paljon kuullut ja arvostan kovasti. Ja menen sitten moikkaan Erkinharjua pöytään ja pikkupäissäni sen soperan kaverille, että oot muuten Suomen paras basisti. Niin. Ja ei tarvinnut enää sen aikana herran kanssa puhua enää sanaakaan. Niin, mä muistaisin keskustelun siitä niinku lahtelaisten kanssa nuotion äärellä, mistä se kertoo, vaikka siitä on 16 vuotta aikaa.
Onko Jimillä joku Lahti Connections? Minulla. Eiku Jimillä? Konstan. No siis niin, mä ymmärsin, että ne oli lahtelaisia. Se Saattaa se tietää, jengi. kun mä oon Jimin törmännyt nimenomaan noissa korjahommissa alun perin. Ja Joo. silloin se asui jo, Jimi on tutustuttanut mut Pestailla Genovesen. Joo. Ja muuta, mut mä oon joskus sillä niinku korjailullista palatessa Iipo on luvannut heittämässä taliin ja sit se ei ollut ajokunnassa, niin me ollaan menty sitten niinku hirveästi vittu darrassa ja laskuissa niin junaan Jimi Pääkallon kanssa just sen niinku seuraavana vuonna siitä leffasta. Ja kun mä yrittäisin olla mahdollisimman rauhassa, niin Kostakaan se ei oikein onnistunut. Se oli yksi junamatka helvetistä mun elämässä. Ei millään tavalla Kostaa arvostelematta, mutta Jimiä mä ehkä syytän siitä, että Jimi oli tuottamassa myöhemmin toista artistia ja mä oon Jimin kanssa, Jimin pyynnöstä mä oon ollut Suomen 10 ensimmäisen Robin-fanin joukossa Facebookissa. Okei. Jimi pyysi mua fanittaa sitä ja mä nyt Jimi pyytää, niin totta kai mä dikkaan. Koska mä haluan tukea kavereita niitä bisneksissä. Mut se, että mä oon fanittanut Robinia ennen kuin Frontside Olli on tullut radiosta ulos. Ja tää vähän hävettää, koska mä oon kuitenkin Rio Grande kavereita niin, että mä oon ollut kantamassa Tomi Putaisulle kistavaraa himaan Lordille ja muuta. Ja meillä on niinku ollut teepaita, missä lukee Ruman musiikin klubi ja selässä lukee Fuck Oasis. Siis Ruman musiikin klubi ja sitten lukee Fuck Oasis. Yeah, Fuck Oasis. Musta tuntuu, että me ollaan saatu aika paljon matskua aikaa ja tää alkaa niinku menee liian sivuraiteille ja tästä tulee liian... Ei haittaa, että muutkin puhuu, mutta niinku, mä luulen, että me ollaan parasta erää niinku otettu. Tästä tulee sun tekemättömän blogin ehdottomasti sekavin jakso. Kyllä, mut siis me voitais niinku ihan pistää pistää ihan piste tälle ja rupee vaikka bailaa ja pistää jotain musaa kehiin. Se voi sopia, mun pitää mennä vähän keittiöön katsoa, että me saadaan meidän jouluateria pöytään. Meillä on 5,9 kiloinen kinkku, meillä on lanttuja Suomesta, meillä on kaikkea. Helvetin hyvä, no niin, kiitos tästä ja kohta herkutellaan. Katsotaan mitä saadaan aikaan.